Samppa, vaihto. Samppa, vaihto. Sieltä hyökkäisit, Veikko. Kosonen hakemaan lähempää. Kosonen lähempää. Koetaan ne vaihto. Ei haittaa mitään. Mitä kun se on näin vapaa?
Siellä vaan! Siellä vaan! Siellä vaan! Siellä vaan!
Ei tarvitse tulla puoleen kenttään.
Johannes, on täältä kiinni. Roope tulee hakemaan vähän tännipäin. Hyvä, vaan Henkki siitä. Peliä vaan pojat! Samu on lähelle siihen ja... Samat paikat! Heikko vaihto! Nyt tarkasti! Siihen vaan meni! Roope, töitä! Lähemmäs! Ottakaa miehet kiinni, älkää päästäkö heittämään! Pakit ei nouse! Siihen vaan Roope! Anna mennä joo! Nyt puolitta! Väli. Hyvä. Hyvä noin. Ai niin taita Roope. Maali kohti vaan mennä. Nyt vaan on vaan ei vitsi. Sekä luottaa puolustaa. Lähellä kaksi. Heittää maalin. Jalka
Kaukana heittää! Alu! Yeah.
tiedäkö mitä se on.